Vantaalla Vaasan APP:llä me valmistetaan automaatiosuojareleitä suojaamaan keskijänniteverkkoa ja niihin liitettyjä laitteita, kuten moottoreita ja muuntajia. Meidän tuotteet asennetaan yleensä keskijännitekojeistoihin ja meidän suurimpia asiakkaita ovat kojeistotehtaat. Meidän loppuasiakkaana toimivat sähköjakeluun, datakeskuksiin ja uusiutuvaan energiaan keskittyvät yhtiöt. Ja tuotteitamme asennetaan ympäri maailmaa. Tämä varastointiautomaatti tuli meille noin 5 vuotta sitten. Ennen sitä valintaa me teimme huolellista vertailua erilaisten vaihtoehtojen välillä. Päädyimme Akiloniin, koska näimme järjestelmän helposti muokattavana ja helppokäyttöisenä meidän tuotantoon. Akilonia käytetään meidän loppukokoonpano-osien varastointipaikkana. Akilonia alettiin hyödyntämään myös tuotantolinjan käyttämien materiaalien varastointipaikkana. Nämä nyt Akiloniin tehdyt muutokset ovat osa koko tuotantoprosessiimme tehtävää kehitysprojektia. Projektin aikana olemme kehittäneet Konecranesin kanssa yhteistyössä järjestelmäintegraation sekä kustomoidut valokeräyspöydät. Akilonin käytöllä on vastattu tilan puutehaasteeseen ja myös saatu lisättyä automaatiota. Samalla olemme saaneet varmuutta materiaalikeräilyihin ja keräilyvirheet minimiin. Me halusimme laajentaa Akilonin varastointikokoa, koska meille tuli uusia materiaaleja, meidän volyymit kasvoi ja me lanseerasimme uusia tuotteita. Varastolaajennuksen yhteydessä aloitimme myös järjestelmäintegraation kehittämisen APP:n ja Konecranesin järjestelmien välillä. Järjestelmäintegraatio mahdollisti myös valokeräyspöytien käyttämisen osana meidän materiaalikeräysprosessia. Varastolaajennuksen, järjestelmäintegraation ja valokeräyspöytien lisäksi lisäsimme myös automaatiota mobiilirobotin muodossa kuljettamaan materiaalia meidän tuotantolinjaan. Yhteistyössä on ollut hienoa, miten Konecranes on kuunnellut APP:n ehdotuksia ja pystynyt muuttamaan ne myös käytäntöön. Näillä uusilla ominaisuuksilla varastoinnista ja materiaalin käsittelystä on saatu tehokkaampi ja luotettavampi kokonaisuus. Pystymme myös jatkossa kehittämään kokonaisuutta käyttäjiltä saatavien kokemusten ja ideoiden perusteella.